Oikein hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa tänne Ylen aamun seuraan. Hyvää keskiviikkoa. Hyvää huomenta. Tänään sitä saa nimittäin käyttää taas kansalaisoikeuttaan. Ennakkoäänestys alue- ja kuntavaaleissa alkaa. Demokraattisesti aika lämpimältä. Lämmintä on maan etelä- ja keskiosissa. Etelässähän lämpötila kohoaa tuonne 17 asteen tuntumaan tänään ja huomenna jopa 18 asteeseen. Maan keskiosassakin on sitten iltapäivällä kyllä 10–15 astetta ja ei siellä Lapissakaan nyt tarvitse värjöitellä, sielläkin 5–10 astetta kuitenkin päivisin plussaa. Nyt on lämmintä. Lunta varmaan on vielä tuolla. Missä se lumiraja tällä hetkellä menee? No lunta on oikeastaan idässä ja pohjoisessa tällä hetkellä, mutta lunta on kyllä sulanut tosi reilusti sieltä idästä. Et Pohjois-Karjalassa ja Kainuussa viikon aikana 30 senttiä pudonnut tuo lumen syvyys. Eiköhän tämmöiset lämmöt jo lunta reilusti sulata. Hieno päivä edessä ja huomenakin vielä lämpöä riittää, että nyt saadaan nauttia keväisestä lämmöstä. Näin on. Ihanaa päivänjatkoa meidän puolestamme. Nautitaan aurinkoisesta säästä ja huomenna taas Ylen aamua. Kello 6.25. Moikka. Kiva päivää, moi. Moi moi.